Vaaditaan. Tää päivä. Musta taisitte, kun te täällä teitä filmejä. Mitä? Ne maksais 50. Tää on meidän oma tekemiä. Tää on se hyviäkaan. On ne, on. Ei näytä kovin hyviä. Kyllä mä oon sulle hyvät näyttää. Rupee sitä tulee ja ne on huita. Siinä. Mitäs tää? Ai. Yks, lukepeli, yy. Filmi pyörii. Kääntää luksusta. Mitä mulla on mitään liikkeitä? Miten tää on oikein? Mene meidän kämpästä! En vittu. Aru! Pitäisikö hakea jotain huikopalaa vai? Mä oon siinä. Mitä kämpäs oikein riohtaa? Mitä vittu hänet mun kämpäs? Hei poju, tää peli ei enää vetele se. Tää on sitten sun viimeinen mahdollisuus lähteä täällä, tiedät sä yhtenä kappaleen. Mikke? Tää ei mulla yhtä. Kassa. Sinne vaan. Muitten sekaan. Ai. Puhelin. Eikö täällä nyt mitään hyvää sitten? Ai. Päivää. Olisiko Ookke siellä? Ookke Lind. Se on niinku, tiiäksä, mun vakkari. Kaikki on ihan hyvin siellä. No en mä etsä mitään ihmeempi. Niin. Rivottalainen sanoi, että perkele nosta mun saippua tai tulee oikein okay, isän kädestä. It's the best thing about this job. And the risk would attract me more than anything. Bounty design would pay me. Oh, yeah. It wouldn't worry me in the slightest. I don't pay much attention to it. Tää pitäis ottaa kunnon sohoa. Tää pystyy edes leffiin kunnon. Kunnon stereokki sopisi aika hyvin tonne. Toi 64 lähtee hiljaa PC siihen. Mitä tuo kaapes on? Tsekka. Mitä tää edes on? Noha! Ase. Varmaan jotain tunkelijoita voi. This might be used. Toimiikohan tää osa olla? Nyt. Onks ees? Mitä sä oot kokeillut? Okay. Lähetään retkelle. Tää ihan hyvin toimii. Mistä tää on repus? Kyllä siellä jotain näyttää olla. Painaa. Oh.
vittu. Hiljaa. Ai vittu. Ai vittu, sääkö mua vottasit, sootana? Ei, mitä? Ei, ruu! Hiljaa. Äijä. Mitä? Eikö sä tajua? Se ei ollut mä. Se äijä, mä en tiedä, se on varmaan vieläkin tuolla. Mikä äijä? No, mä en tiedä, se hakkas mun ja toi tänne. Ei varmaan sukki. Vittu se hakee enää. Ei mennään. Meillä tarvii olla varmaan jotain aseita. Joo. Olisiko täällä... Meikin on oikein... Varu! Hei! Varu! Älä tapa mua! Kuole! Sweet dreams! Kumma saa kylmä. Tää on vähän kylmä. Tää on tää hyviä vaatteita. Siis eikö tää mitään oo? Ottaa vähän hyvät housut. Paita. Oi. Ai että. Ei kyllä vanha on aina parempi tapas mummokin sanoa. Halo? Älä nyt oi... Mun kato vähän nuhaa tai älä nyt tuu. Tuu vähän myöhemmin. Miks? Joo, mitä sä otat autopuhelimesta? Tullut Rovaniemeltä. Pihassa. Joo, oo. Okei, odot. Vittu sä paina kun sika joulua. Lähti pihalle varmaan leikkiin. Mitä tuolta telkkarista kuuluu? Siellä tulee jotain filmiä. Hei, onko sä tuossa filmissä? Hei, wow. Hei, saaks mä jotain juotavaa? Mulla on vähän jono. Mä menen hakemaan vähän juotavaa. Meidän isä tulee muuten ihan kohta. Se meni pistään autoa vaan parkkipaikalle. Se on joku poliisi sieltä tuli. Hei, onko sä teidän keittiö? Hei, kuka tuolla sängyssä on? Hei. Siinä on yks Pentti. Miksi sä sängyssä makaa keskellä päivää? Hei, miksi toi peili on rikki? Hei, mä kuolin. Pepsiä. Oh, hei, hän meni sinne. No niin, mä kuolin taas. Nyt tuli huono piste. Älä ammukaan sitä limpparia. Hei, annaks sä ammukaan sitä limpparia?
Kuoli taas. Ei, näytäs vaan. No nappale vähän. On se niin sukkia olla. Voi vittu, nyt niin joku suku on tulossa. Mä oon kyllä tänne ja... Takkia poista. Kyllähän pari voi tappaa huvikseen, mutta ei viittaa mitä pelkällä koko suku tulos. Hei. Vara pipo. Taitaa tulla. Mä oon käyny. Tuo näkynyt kaapeli TV. Tuo oli ihan spukepaikka, se oli todakolinta. Tossa mä en olekaan vielä käynyt. Mä sitä on. Kas kerro se ekoopini kun on? Minä tapan sinut! Mun piti kuolla jo! Tämä. Mä alkoon nyt. Ai ei! Ai! Ei, mun piti kuolla jo! Mulla oli tää naamari tässä. Toppaa se! Miksei meillä ole yhtään budjettia? Meillä on vertakan yhtä. Arvaa mitu. Tää naamari oli tällä näin. Joo, niin. Nyt se on ihan tyhmä. Ei mitään, menkää vaan. Nyt mä tapan. Mä tapan. Mä nyt tapan. En mä vielä kuollut. Okei, kaikki. Oliko rento? Oliko se hyvä? Hyvä sakko. No niin, mennään kaikkiin. No tuli. Moi, ositteko filmejä? Mitä filmejä? Omatako sinä? Ei kun mä katon, osataan tehdä itsekin parempia filmejä. Mutta ei, tuo pihalla on jätskäutus ja varmaan tarvitaan ilmoittaa tätä jätskeä. Jätä. Oh. Jätä ovi auki sit! Joo joo, kyllä mä jätän. Jätin paremmin. Tää on ihan sopiva paikka mulle. Ei tää ei tuu mitään. Paska vekoti. Hei. Ei vittu, mä tonohti filmi. Niin tosiaan se filmi. Perkele. No, tää vaan. Älkää vittu sä oot sitten. Hän vaan dammeen pikkuelle, katkelee rupeet. Mä tulin lepun sijaiseksi suoraan lollivuudesta. Ei vittu. Ai vittu. Mä haluan ottaa, mä vedän sua päähän. Mitä? No haise. Hei, mitä sä tonne oot laittanut? Näyttää ihan sika-aidolta. Se on aito, Stamper. Häh? Se on aito. Ja sun kaveri. Ääh! Perkele! Muraja! Tänne. Tule poika tänne. Lit!
Mä sinne! Oi vittu! Lauta! Meneltä.